häitä. Miet kiinni vai, miet kiinni. Vie pallon perään, mua, se on sinun. Hyvä Jori. Mikä pallo vai? Se on sinun mua. Ole kunnolla! Hyvä Muha. Takana Muha, takana. Takatolpa! Muha, muista takatolpa! Ja takas Jainti! Ja Karvalkeen vastaan! Oja nyt elämästä itse! Ei minä ulos. Jori on vapaa jännä. Hyvä paikka, hyvä. Jori, liikkuu, Jori. Muha eteenpäin. Hyvä Muha, se on sinun.
Sorry, här! Sexan Edin. Otteko? Jää rauhassa. Pitääks heittää? Mitä mua? Käänny mua! Akka. Bra! Hyvä Jori, hyvä niinku mua auta! Aito on vielä, pitää taistella. Mua! Sä et pääse nyt näyttämään. Attapa Kondei! Hyvä vähän mukana! Tieto! Hyvä Jesse! Hyvä Jesse! Muha autaa! Autaa jonkun Seksan! Joudun tämän mies! Hyvä! Kaleva! Eli jatkuu!
virastossa.